Okei, okay, eli ihmiset, jos te tiedätte Preston Platesin, niin hänellä on yksi tämmönen joku YouTube-sota jonkun tommosen tubettajan nimeltään Gammanin kanssa, niin hän on tehnyt monta videota hänestä. Mutta hän julkaisi joku uuden video, jossa sanottiin, että hän huijasi, siinä, että kumpi voittaa. Niin. Ja hän sanoi, että hän huijasi. Siis eli hän vaan oli keksinyt se itse, eli hän itse kopioi toi Gammanin videon.